uskon Jumalaan, mut iltaisin mä rukoilen sun puolesta. Sä puhuit enkeleistä, toivoit olevasi yksi niistä. Mietit ehkä pilven päällä, kipu ei sun enää yllätä. Ei kai kukaan täällä oo kaiken kestävä. Nyt mä mietin, et onko niitä, katsotko mua ylhäältä. Onko sullakin mua kova ikävä? Onko siellä parempi? Onko sun vihdoin